Elisa Männistö, tasoitusmaali tuohon ihan erän loppuun ja kädet kohti kattoa, oli hyvä fiilis vissi. Joo, pienoinen apina lähti kyllä tälle kaudelle selästä, että toinen maali vasta tälle kaudelle ja tärkeäseen paikkaan, niin mikä siinä sitten tuuletellessa? Millainen erä oli kaiken kaikkiaan? Hyvin tasaväkinen, kovaa vääntöä, päästä toiseen mentiin. Molemmat pääsivät rakentamaan vähän sitä omaa peliä ja sen mukaista on kyllä lukemat tällä hetkellä taululla. Aivan, Tepsillä hyvä jakso siinä heidän maalinsa jälkeen, mutta loppua kohti taas KV hyvin mukana ja maalilla hyvin peli mukaan. Kyllä, juuri näin. Tästä on hyvä jatkaa. Taistellaan täältä pisteet kotiin. Kiitos. Kiitos. Ja sitten kommentaattorina Oona Kauppi. Mitkä mietteet avauserästä, mitä meni? No siis sanotaanko, että jos verrataan rankatankat peliin, niin parempaa. Että nyt oltiin niinku henkisestikin läsnä ja voitettiin noita kaksinkamppailuja, mutta siis hyvä erä mun mielestä kaikin puolin. Ehkä hiukan tässä nyt on tämmöstä, en halua kritisoida, mutta aika paljon meidän kääntöjä vastustaja rikkoo selkeästi. Rikkoo muutenkin paljon enemmän. Ja aika paljon mailalla saa lyödä, että se aika monta hyvää käännön paikkaa on sillä menetetty, mutta mä uskon kyllä siihen, että me saadaan niitä kääntöjä ja jossain kohtaa toivottavasti myös sitten ylivoimaakin. Et kyllä näillä hakkaamisilla pitäisi tulla. Oliko tää 1-1 erä? No kyllä mä sanoisin, että tää oli 1-1 erä. Et kuitenkin TPS:lläkin oli paikkoja. Mä sanoisin, että meilläkin oli niinku ehkä jopa paikat enempäänkin maaleja, mutta toisaalta ne pitää ansaita. Mutta tosi hyviä pyörityksiä saatiin varsinkin tuossa lopussa ja kuitenkin suhteellisen tasapainosta tekemistä. Niin alku oli ihan hyvä. Sitten kun Tepsi sai sen maalin, niin siitä Tepsille vahva jakso, mutta loppua kohti taas KV hyvin. Joo, että siis me just puhuttiin tuossa ennen peliä, että on tosi tärkeää, että tapahtuu kentällä mitä tahansa, eli jos vastustaja tekee ekan maalin, että mitä tapahtuu. Ja ehkä siinä pieni semmoinen suvantovaihe tuli meillä, mutta mun mielestä me hoidettiin se tosi hyvin ja loppu olikin sitten mun mielestä KV. Joo. Mikä olisi keskeisin muutos, mitä kakkoserään pitää tehdä? No en mä tiedä, tarvitsisi nyt kauheasti muuttaa, mutta ehkä enemmän vielä just sitä, että keskityttäisiin niihin viimeisiin ratkaisuihin ja syöttöihin, että ne olisi huolellisia ja oltaisiin vähän ovelajempia tuolla. Et kuitenkin suhteellisen paljon menee myös peittoihin, että vielä kun syöttäisi tai vetäisi vähän sivuun, niin siellä olisi koko maali tyhjänä, kun ei ole enää vastustajaa tiellä. Kiitti, katsotaan kakkoserän jälkeen. Kiitos.